No niin, selvä homma. Täällä taas viikon tekniikkakatsaus ja Kokkonen linjoilla Tampereen suunnalta. Kyllä. No niin, hyvä juttu. Tää nyt meni vahingossa 60 fps:llä eetteriin, mutta toi sitä sattuu, ei voi nyt mitään. Eiköhän me selvitä. Joo, tota noin. Kesäinen viikko tässä näin. Meikällä vähän kesälomat alkaa puskea päälle ja pistit semmoisen pikahälytyksen tähän. Joo. Striimistartti. Joo. Mä olin tuossa onnellisesti salilla nostamassa 2 kilon painoja ja toi Samsa soittaa, että aloitetaanko tuntia aikaisemmin. Joo. Vetelin tuossa lounaan äsken 2 minuuttiin napaa. Ja no niin, se on ihan hyvä, että pysyy hereillä toi näissä hommissa. Mutta joo, kuitenkin pääasia nyt ehkä, että ollaan kuitenkin linjoilla tässä näin ja vedetään tämä nyt purkkiin tässä näin heinäkuisen toi perjantain ratoksi ja saadaan taas. Joo, sinänsä hyvä mullekin. Mullakin on viikonloppu vähän reissua taas tuonne vähän kauemmas, niin mullakin ihan hyvä, että pääsee lähteä vähän aikaisin. Jeps, juurikin näin. Ja kun sitten kuitenkin tässä livenä tätä nyt katselee semmoinen 100-200 varmaan, mitä on tuossa ollut linjoilla, ja sitten kuitenkin jälkikäteen tätä katselee niin lähemmäs pari tuhatta. Pääasia nyt, että saadaan kuitenkin tämä homma tehtyä näissä vähän kiireisissä kesäaikatauluissa. Kesäaika menee ohi, niin varmaan taas pystyy vähän solidimmin pitää sen siinä useimmiten siinä samassa ajankohdassa. Joo, ja sanotaanko nyt näin, että pitkässä juoksussa aika hyvin me ollaan mun mielestä tätä nyt saatu kuitenkin. Täytyy nyt kuitenkin ehkä pitää mielessä, että kyseessä ei ole mikään MTV3 primetime ajan signaus, vaan niin kuitenkin lähinnä omaksi iloksemme, ja miksei nyt tietenkin katsojien iloksi tätä tehdään. Että näin. Hei, mun nyt en upea internetti käytössä. Aha, aivan, joo. Eli ekaa kertaa. Eli nyt voisiko Nyt on kuullut tuossa toisella näytöllä maksimitarkkuudella pyörii striimi eikä mitään ongelmaa. No niin, okei. Katsotaan, miten tämä tunti tässä etenee. Tuleeko ATK:sta vaan kyllä ollut kiinni, että se oli ihan siitä 4G:stä. Joo, se saattaa välillä varmaan pumpata siellä vähän sitä lähetys- tai latausnopeutta, ja sitten varmaan ääni pakkaantuu siinä sitten. Joo, voi olla. Siinä sitten samalla. Mutta joo. Ei tarvinnut enää sitä murehtia. Joo. Hieno juttu, ja sehän nähtiinkin tuossa jo viime viikolla pelistriimeissä, kun Pupkissa tuli Duo Kanateria heti uuden netin myötä. Että totta. Näin. Mutta hei, toi. Jotain uutta on kuitenkin tapahtunut tälläkin viikolla niin meidän sivustolla, kuin varmaan vähän tuo uutismaailmassakin. Aika hissukseen on kyllä nyt itse ainakaan pystynyt mihinkään uutisjuttuihin keskittymäänkään, että vähän saanut sentään jotain projekteja tässä näin nyt kesällä eteenpäin. Sulla tuli sieltä linjoille justiinsa itse asiassa Asus Zenfone 5 -artikkeli nyt, mainostetaan se nyt heti tähän kärkeen. Tässä on 2 artikkelia tullut. Joo, kovaa tekemistä on ollut kyllä. Elikäs sulta nyt viime viikolla, se tuli itse asiassa just sen viime viikon viikkolähetyksen jälkeen, joo, se tuli silleen. Tämä HTC U12 Plus -artikkeli tuli linjoille, ja se kannattaa käydä katsomassa, ketä kiinnostaa taiwanilaisen erittäin isoissa vaikeuksissa olevan HTC:n uusin lippulaivamalli. Ja sitten sä sait just äsken linjoille tämän Asuksen Zenfone 5Z-puhelimen. Oliko se sillä, että tuliko se tänään myynti, vai oliko se jo myynnissä hetkinen, miten se nyt on meni? On se myynnissä ollut jo kesäkuun lopulla, siinä on toistaiseksi ollut vaan saatavuus. Niin. Me taidettiin sitä katsoakin viime heikko, mä luulen, että sieltä on tullut suht pienehköjä eriä toistaiseksi ainakin tuonne jälleen myyjille vähän varovasti ihan ymmärrettävistä syistä, kun miettii Asuksen asemaa, niin varmaan jälleen myyjätkin ottanut sitä aika varovasti, mutta meikäläisen kokemusten perusteella niin ei ainakaan laitteen puolesta on hirveästi tarvetta olla kovin varovainen, että joo, jos sitä ihan loppuun suoraan scrollaat, niin joo, kyllä olikin just tässä ajattelin, että Asus napsautti Zenfone 5Z:llaan IoTechin toimituksen valinnan, joka on kyllä todella kova suoritus mun mielestäni. Joo, en olisi kyllä ennakkoon itsekään arvannut silloin, kun tuo julkistettiin, vaikka se nyt vaikuttikin päällisin puolella ihan hyvältä silloin
MVC Joo, jälkeen. koska me testattiin kuitenkin siitä joku puoli vuotta aikaa, kun me testattiin IoTekissä toi Zenfone 4, kun se oli ihan... Joo, olisiko Pekko sen testannut joskus viime syksynä tai... Ei, kun se oli tammikuussa se artikkeli jokin, niin täällä oli kuitenkin niinku huonoa, niin oli hinta, kameran kuvanlaatu, vahvasti kustomoitu käyttöliittymä, ulkonäköisyyden vuoksi valittu lasirakenne, heikko järjestelmäpiirin suorituskyky, käyttöjärjestelmäpäivitysten niin. tahti arvoituksessa ja pakkauksessa ja mukana pikalaturja, niin on kyllä ollut melkoinen petraus tässä nyt, täytyy sanoa. No siis sehän noissa nyt ollut osuuksen puhelimissa tässä edellisessä sukupolvissa ja suurin ainakin Suomessa, että se mitä niitä nyt on saanut, niin niissä on ollut hinnoittelu ihan pielessä tollaiseksi ns. Tosi pienen brändin tuotteeksi. Sitten sen lisäksi, kun jos ja kun omien kokemusten mukaan siinä vielä ei ole mitään hirveän ihmeellistä ollut siinä itse tota laitteessa, niin aika hankala sille ei ole mitään myyntimenestystä povata sitä kyllä. pohjalta. Joo, ja eikä mekään... Tässä on nyt niin. sitten niin kuin vähän, kaikki vähän päinvastoin ainakin. Hinta on hyvä ja... Testien pohjalta, että tota, ensinnäkin hinta on todella kilpailukykyinen, eli 499, halvin tämmöinen high-end spekseillä oleva laite tässä Suomen markkinoilla, ja sitten sen lisäksi vielä itse puhelinkin, kun on muutenkin hyvä. Varsin hyvää, niin, joo. niin tota, et siinä on kyllä kovaa vaihtoehto OnePlus 6:lle, että se on sit oikeastaan vähän sen jokaisen käyttäjän omien tota, painotusten ja itselle tärkeiden ominaisuuksien summa, että kumpi sitten on niin kuin noista kahdesta se parempi vaihtoehto, että siihen nyt ei oikein osaa sanoa mitään yksioikoista, että kumpi olisi parempi. Aivan. Vähän erilaisia erityyppisiä puhelimia, niin. Totta. Mutta tota, no, mulla on täällä tässä nyt edelleen itsellä tosiaan käytössä, ja, tai just tänään tuli se 2 viikkoa oikeastaan, niin testijaksoa tässä täyteen vai eilen. Joo. Itse asiassa se eilen tein sitten Twitteriin kirjoittelinkin, mä en tiedä näkyykö tässä, vähän putsanut. Paitaan. Ja niin joo. Ensimmäisen kerran ikinä hajotin testit, näkyy se vähän. Ootas mä pistän, hetkonen, mä säädän tästä vähän liveenä, hetkonen, nostetaan toi tuolta. Joo, siellä näkyy yläreunassa. Tuolla näkyy yläreunassa nyt. Tuossa. Joo, juu. Niin tota, ensimmäistä kertaa ikinä koskaan hajottanut testilaitteen, niin nyt se tapahtui eilen illalla. No niin, tervetuloa eli kerhoon. Takakuoren lasi murtu ja voin kertoa, että tota, en olisi kyllä uskonut, että siitä olisi hajonnut. Eilen tota, vessassa illalla käydessäni niin laskin housut alas ja ihan valehtelematta alle 10 sentin korkeudesta niin kuin vaan sitten sen lopun niin kuin tiputin ne housut. Ja se oli siellä taskussa toi puhelin. Ja se kylki edellä osui siihen lattialaatotukselle ja sitten kuului heti semmoinen vähän outo ääni ja jaahas. Sitten kun mä lähdin siitä vessasta ja rupesin katsomaan puhelinta niin takakuoren reunasta, niin ensin tuossa oli vaan tuollainen pienempi halkeama tuolla alakulmassa. Sitten kun mä kääntelin sitä puhelinta, niin sitten kuului vielä semmoinen ihme ritsahdus, ja katsoin uudestaan, niin sitten oli tuollainen isompi halkeama siihen viereen. Joo, selvä. Mutta siis tässä on nyt hyvä esimerkki siitä, mitä mä nyt aina ainakin itse annan miinusta tuosta lasirakenteesta noissa artikkeleissa, niin että kun on kuitenkin tuollainen joka päivän mukana kulkeva käyttöesine, niin onhan toi nyt todella hölmö materiaali niin kuin käytännöllisyyden kannalta toi lasi. Vaikka olisi mitä hienosti kehitettyä karkastua erikoislasia, niin tota... Ja siis nytkään ei ole pointti siinä, eikä se ole, sitä en tarkoita, että Asus olisi mitenkään se huonosti toteuttanut, tai tämä kyseinen puhelin olisi jotenkin ei-kestävä. Tämä nyt vain yksittäistapaus, ja on monesta muusta tota älypuhelimesta kuullut lasirakenteista ihan samanlaista, että huonolla tuurilla niin se on tosi pieni se osuma, minkä se vaatii, että se lasi hajoaa. Mutta toi, just se, että yhdeltäkään valmistajalta en ole saanut mitään järkevää, oikeasti omasta mielestäni järkevää perustelua tuolle lasiselle rakenteelle muuta kuin se, että se näyttää kivalta tai sillä on saatu toteutettua joku hieno väriefekti, juttu, mitä alumiinilla ei ole. Ja sitten niin kuin kääntöpuoli on tämä, niin ei se, niin kuin, ei ole vaan mun mielestä fiksua. Et se on ainut se langaton lataus on sellainen niin kuin perusteltava syy mun mielestä, ja sekin on sitten loppujen lopuksi kuitenkin sellainen, että joo, se on ominaisuus, mikä mun mielestä kaikissa ylemmän hintaluokan puhelimissa pitäisi olla, mutta käytännössä kuitenkin sitä käyttää ehkä 5% käyttäjistä. Joo, totta, jos sitäkään. Et,
Joo, selvä. No sulla on ollut kiireellinen vessa, kiireellinen vessareissu. Siellä on tultu vähän rytinällä housut kinttuun ja nyt kävi Joo. näin. Tervetuloa kerhoon. Mullahan tämmönen pieni puhelimen rikkoutuminen näissä käyttötesteissä ei ole mitenkään uutta. Mutta niin sulla taitaa olla silleen, kun mulla on nyt tämä yksi ainut puhelin, mikä on mennyt rikki, niin onko sulla taitaa olla yksi ainut puhelin, mikä ei ole mennyt rikki? Ja No joo, miten se joo, meni? siis, no et, joo, kaksi on nyt tässä viimeisen 2 vuoden aikana mun puhelimista säilynyt toi ehjänä. Et Honor 8 ja nyt tämä Nokia 8 on semmoiset, että mitkä on säilynyt ehjänä, mutta kaikki nämä Samsungin Galaxy S7 meni muistaakseni Kameralla sinne. kameran linssirikki ja S8 tippui kanssa just käsistä johonkin soralle 30 sentin korkeudelta ehkä ja siitä meni toi lasi rikki ja sitten mulla on ollut tossa jotain lumia 930, no se tippui ihan raaasti 1,5 metristä asfalttiin ja tai se S7kin tippua jostain tikapuilta suurin piirtein asfalttiin, mutta joo, täytyy sanoa, että noi lasipuhelimet ei kyllä oikein kestä tekemistä. Mutta hei, joo, IoTechin uusimmassa testissä tosiaan asukset Zenfone 5Z, toimituksen valinta, hintaa oli 499, kilpailee OnePlus 6 kanssa, joka myös sai toimituksen valinnan. Eli meillähän on nyt molemmat nämä tämmöiset 500 € suorituskykyiset puhelimet itse asiassa saanut toimituksen valinnan, joka kertoisi ehkä vähän siitä, että tuohon 500 € budjettiin saa kyllä todella hyvän puhelimen tällä hetkellä markkinoilta. Ja Niin aikaisemmin. sieltä rupeaa löytyy sitä just semmoinen sweet spotti tavallaan niiden ominaisuuksien ja sen hinnan suhteen, että sitten kun tuosta ruvetaan, nyt on taas mun näkemys ja kokemuksiin perustuva, mutta tuosta kun ruvetaan menee ylöspäin, niin kyllä se rupeaa niinku heikkenee sitten huomattavasti tavallaan se vastine, mitä sille rahalle saa, että ne rupeaa olemaan sitten jotain yksittäisiä spesifejä erikoisominaisuuksia, mitä sitten sillä Just näin. useammalla panostuksella saa siihen Just lisää. näin. Joillekin ne voi olla tärkeitä ja sitten jo maksaa sen, mutta niin kuin väitän, että valtaosa niin ei niitä ominaisuuksia oikeasti tarvi, Joo. mitä sillä Eikä sitten niistä mahdollisesti. kannata maksaa semmoista hintaa sitten. Ja kolmas puhelin, mikä meiltä on saanut tässä kevään aikana toimituksen valintamaininnan, niin on toi Nokian 7 Plus, joka on sitten vielä satasen halvempi, eli 400 € saa kyllä niinku erittäin hyvän puhelimen. Ja se on kyllä upea puhelin edelleen, just tuossa kaupassa, kun kävin vähän ostoksilla, niin satuin hipelöimään ohi menne, niin vieläkin kyllä se kuparimusta väri tuntuu ja näyttää hienolta, mutta toi. Hei, mullakin olisi täällä puhelin. Tämmönen Niin onkin muuta. toi tuli tuossa, kävin hakemassa Haluaisin justiinsa kysyä tiimiin tässä kanssa nyt samassa postissa. aihepiiristä, kun mutta täälläkin löytyy tämä halpa Nokia, No niin niin. nyt on molemmilla, Eli mulla, molemmilla no halpa. niin, mikä sen hinta on? Tää oli muistaakseni, onko tää Tämä joku 69 8 euroa? vai 9. Joo. Mä voisinkin tässä unboxailla tän nyt saman tien tän No toi. unboxailen nyt, jos se on, jos tota... Joo, tää on Harmi, ettei saatu sitä keltaista. Joo, meille tuli tosiaan tää musta. Mä oon itse asiassa pistänyt tässä toi virrat päälle jo tähän. Tässähän ei ole nyt tää manuaalinen tää slideri tässä. Mä tätä vähän räpläilin vähän toi noin räpläilin jo otin ensituntumat tästä puhelimesta ja tässähän on toi Kai OS, se oliko se Firefox-pohjainen Joo, käyttöjärjestelmä. Firefox-puhelin, joo. Joo, ja toi en nyt voi sanoa, että tämä nyt välttämättä olisi tämä käyttöjärjestelmä ja tämä käyttökokemus mitenkään niin älyttömän hyvä. Et vähän tahmeesti tämä toimii ja näin, mutta 4G-yhteydet, tässä on Ja wifi. wifi joo, ja sitten tämä toimii vielä wifi toi noin, niin hotspottina. Muistatko, mä sen tarkistankin, että mikä siinä oli toi 4G-nopeus, kun sitä voi tosiaan käyttää hotspottina, niin Joo. kuinka no, hyvin nopeaksi mä voin tsekkaa tästä, jos löytyy jokin sieltä. Tässä ei lue Se on pakkauksessa. 24 nopeusluokan Eli mitä se oli? yhteydet, eli 150 megaa sisään, 50 ulos, että on se Ihan ihan kuitenkin niin semmoinen. riittävästi siihen hotspot-käyttöön Joo. ihan varmaan. Juu. Ja mä voin sanoa, että nettiselaimen on kyllä aika hirvittävä käyttää. Mä tuossa koitin meidänkin sivuja. Ne itse asiassa meidän sivut jopa näytti niinku ihan hyvältä, tai no hyvältä, mutta toi noin. Täytyykö ruveta optimoimaan nyt sivuja Ei vähän tuota tarvi. 8110?
Mutta tota, kyllä tämä, niinku, sitten tätähän ne mainosti niinku semmoisena mökkipuhelimena tai semmoisena, niin kyllä täytyy sanoa, että tota, kyllä tämä semmoisena toi noin ajaa asiansa ja just 4G-hotspottina, mutta tämä netin käyttö on kyllä tältä aivan hirvittävää touhua. Sillä samalla mökkikulmallahan ne sitä 3330 viime kesänä mainosti, että mut joo, että toi 4G tähän saat sillä niinku, että tuossa nyt näkyy niinku, miltä näyttää tämä meidän sivusto. Meneeköhän tämä tuosta alaspäin? Joo, mutta tosiaan toi en suosittele kyllä nettikäyttöä. Lomapuhelimeksi mökille, wifi hotspotiksi ja sitten jo näin 112 hätäpuhelimena ja miksei vähän muutenkin puhelimena. Niin. Pelkkiä hätäpuhelimena. Niin. WhatsAppihan siihen pitäisi myös jossain vaiheessa olla tulossa tai kehitteillä just sille. En tiedä, kyllä haluaisi. Jos sille siitä on ollut nyt puhetta. No ennemmin mä sanoisin, että WhatsAppiin kirjoitella kuin jotain nettiä selailla. Niin, jotenkin täytyy kyllä sanoa, että tässä on vähän aika kullannut muistot, kuin mukava tuolla oli tuolla fyysisellä näppäimistöllä kirjoittaa, että toi. Aika niin sullahan oli, oliko sulla se alkuperäinen kikka, että pelataan ainakin Twitteriin jonkun kuvan. Mä muistelin, että mulla itselläkin oli jossain jemmassa, mutta ei ole kyllä enää, mulla oli vain 7000. Joo, no mulla itse asiassa sekin. Sehän tässä on nämä näppäimet, on tosi tälläin tiiviisti tota, kaikki yhdessä nipussa. Et siinä alkuperäisessähän on tuossa ihan raot tuossa näppäinten välillä, että on aika tämmöinen niinku, tiivis kirjoittaa, että ei mene siellä ihan niinku, ihan selkärangasta noin näppäimetkään osu tuosta, noin mitä voisi ehkä olettaa. Mutta joo, katsotaan, joku viihdeaiheinen video varmaan, katsotaan millaisella trollauksella saadaan video tehtyä tuosta banaanipuhelimesta. Okay. Ja tota, kuulostaa lupaavalta. Pikainen katsaus luvassa videolla siihen, ensituntumat. Joo, tästä on kanssa tästä Nokia 1, niin mä en tiedä mihin väliin mä ehdin tästä, mutta joku nopea kokeiltua juttu tulee, että en ole tosiaan muuta kuin ottanut tänne käyttöön tässä, mutta ei tämä nyt. Kyllä niin kuin, oli ehkä vähän parempi kuva jäi silloin, kun tämä esiteltiin, tai kun pääsi siellä kokeilemaan tuolla MVC:n julkaisutilaisuudessa, että on tämä niin kuin vähän kankeenoloinen tapaus kyllä. Kyllä jotenkin, en tiedä, ei ole, vähän niin kuin pari kolmen vuoden takaa halppispuheli. Et vaikka tässä onkin noita kevennettyjä sovelluksia sun muuta, niin ei ainakaan äkkiseltään, niin ihan vakuuttavan oloinen on nopeudeltansa, että kyllä jos tämä maksaa sen pikkusen alle 100 asiaa, tai kuitenkin tosi tämmöinen, no ei tämä niin kuin laaduton ole, mutta tosi on tämä halvan puhelimen tuntunen muovinen, niin pistää tähän sen pari 30 lisää, niin saat kuitenkin jo niin kuin huomattavasti isommalla näytöllä ja isommalla akulla ja sujuvammin toimivia laitteita. Niin se ei ole vaan tarpeeksi halpa. Niin, ensituntuman perusteella on vähän hankala silti suositella tuota oikein kellekään täällä Suomen markkinoilla. Joo, jossain muissa markkinoilla saattaa olla, kun jostain Feature-foonista siirrytään ehkä ekaan älypuhelimeen, niin voi ollakin. Mutta hei, tota, puhelimet on nyt käsitelty. Sitten tota, käsitellään nyt vielä, tämä olikin tämmöinen aihe, mikä on ehkä tässä eniten meidän sivustolla keskustelu herättänyt. Viime viikolla perjantaina annettiin pientä tiiseriä, että uutta tota, komponenttiartikkelia olisi uudelta arvostelijalta tulossa, ja mainittiinkin, että meidän foorumilta tuttu vanhan koulukunnan tekijä, The Stilt, Tolppolan Rogeri, niin on meille kirjoittamassa artikkelia, ja viikonloppuna sain työstettyä nyt sitten linjoille tämän Rogerin artikkelin. Oli katsauksessa kolme kappaletta high-end X470 emolevyjä Asukselta, MSiltä ja Gigabyteltä, ja kommenttejahan on tullut artikkeliin kiitettävät 80 kappaletta, että ihan tuollainen perussuoritus emolevyartikkelista. Että tota, joo. Kaikin puolin tota, erinomainen artikkeli ensimmäiseksi artikkeliksi toi The Stiltiltä, ja tota, sanoin, vähän pureskeltiinkin tota palautetta, koska tämä oli ihan tämmöinen kokeiluluonteinen juttu puolin ja toisin, että Me ei ehkä osattu odottaa, että mitä sieltä on tulossa, koska aika usein me hyvinkin tarkasti käydään läpi ennakkoon näitä juttuja sillä sen tekijän kanssa vähän sillä, että mitä odotetaan, mutta tässä tapauksessa annoin Stiltillä aika vapaat kädet sillä, että haetaan semmoista hyvää konseptia tähän meidän IoTekin tota, lukijakunnalle, ja toi, kyllähän sieltä ihan timanttista tavaraa tuli sitten
paluupostissa ja saatiin muokattua ja työstettyä se hyväksi kokonaisuudeksi. Itse artikkelista sen verran, että emolevyt itsessään nyt välttämättä ehkä nykypäivänä ei ole se kaikkein mediaseksikkäin aihe, eli sen takiakin on haastava aihe, mutta Stiltiltä onneksi löytyy sen verran omaa asiantuntemusta ja taustatietoja tämmöisestä, että onnistu kyllä kirjoittamaan artikkelista hyvinkin mielenkiintoisen. Varmaan se, paljon asiaa ja semmoista mielenkiintoista juttua semmoisellekin, kuka ei ole edes mitään X470-emolevyä ostamassa. Että tota. Joo, tuosta oli meillä oli sisäisestikin tuossa joku päivä, just, tai silloin kun toi tuli, niin puhetta, että siinä on kyllä sellaisista ei ehkä niin mielenkiintoisista aiheista, niin onnistunut kirjoittamaan tosi mielenkiintoisen jutun, että, joo. Että ja se on oma taitonsa jo sekin. Kyllä, joo. Ja toi juurikin Stiltin kanssa sitten jonkun verran sitten käytiin ennen artikkelia ja artikkelin jälkeen käytiin sitten keskusteluja, että miten tästä sitten jatketaan eteenpäin, ja hyvässä hengessä ollaan juteltu, ja ilouutisena Stiltiltä on luvassa vielä lisääkin artikkeleita tulevaisuudessa IoTechiin, että saatiin hiottua yksityiskohdat kuntoon, ja se onkin ehdottomasti meidän tavoite ylipäätään tehdä suomalaisille tehokäyttäjille ja harrastajille parasta mahdollista sisältöä ja tarjota sitä, että keinolla millä hyvänsä, ja tämähän on varsin hyvä keino sitä tarjota. Ja tämä kyseinen artikkeli vielä taitaa olla jopa niin kuin ihan, ainakin tietyiltä osin niin ihan niin kuin maailman tasolla kanssa. Ja siitäkin voidaan sitten vielä tuossa vähän puhella enemmän, mikä tämä englantikuvio on ja tämä maailmanvalloituskuvio, mitä monet siellä on ehdotellut, että otetaan ehkä sitä vähän käsittelyyn. Mutta ehkä vielä nyt jatkossa siellä kyselikin, chatissa kyseli Mirsi nimimerkki, että saisikohan te Stiltin arvostelemaan tulevat B450-emolevyt. Pultzoid otti ensi riipaisun lankuista ja laadussa näyttäisi olevan valtava spreadi. Normaali kuluttajalle olisi juhlaa saada ekspertti arvostelemaan, jolloin jyvät karsittaisiin nakanoista emolevyssä. Ja voin iloksi todeta, että The Stiltin seuraava artikkeli käsittelee juurikin B450 emolevyjä, ja ensimmäiset meillä on jo tuossa noin testilabraan saapunut, ja lisää haalitaan. Katsotaan vielä, että mitä malleja saadaan, mutta tällä hetkellä näyttäisi, että varmaankin ihan hyvä vertailusetti taas tulossa siltä pohjalta. Se oli nopeasti täytetty toive sitten. Niin, joo, totta. Koko aikahan tässä kuitenkin kulisseissa paljon tehdään ja tapahtuu, vaikka välttämättä ei jossain meidän etusivun uutisvirrassa näkyisikään. Kyllä tässä kuitenkin kädet täynnä hommia on. Aikataulusta veikkaisin, että jos ei nyt heinäkuun loppuun mennessä, niin varmaan siinä heinäkuun loppu kautta alkupuolella. Mun mielestä itse asiassa näissä B450-piirisarjassa on itse asiassa tällä hetkellä vielä salassapitovelvollisuus päällä, että ne on tulossa myyntiin vasta 31. päivä heinäkuuta tai joskus tuossa elokuun alussa, eli joka tapauksessa siinä elokuun alussa sitten tulossa artikkeli, ja juurikin tullaan tarkistelemaankin tämän laadun suhteen, että mikä valmistaja on sitten oikonut ja mikä ei ole oikunut, ja varmaan jonkinnäköistä analyysiä tehdään myös suhteessa sitten X470-piirisarjaan kautta emolevyyn, että mikä se on se laatutaso sitten high-end emolevyssä ja vähän edullisemmassa emolevyssä, koska toi B450 kuitenkin pitäisi olla edullisempi piirisarja sitten. Mut eiköhän sieltä taas semmoinen juttu tuu, että lukijat on tyytyväisiä ja kaikki on tyytyväisiä. Että sitä odotellessa tuonne kohti elokuuta. Ja tosiaan, jos ette ole itse tätä emolevyartikkeliä käynyt vielä lukemassa, niin käykää katsomassa. Ja sen verran ollaan tuon Stiltin kanssa tuossa vielä pureskeltu tätä oikeastaan, että tässä artikkelissa oli tosi paljon hyvää ja ei nyt hirveästi mitään huonoa, mutta muutamia semmoisia asioita vielä tekemisen suhteen ollaan käsitelty. Että ensi artikkelissa varmaan käsitellään RGB-valaistuksetkin yhdellä lauseella, että mitä sieltä löytyy, ja myös, että saadaanko ne pois päältä, eli tämmöisiä jotain pikkuviilauksia ehkä, mutta joo, se tästä meidän sisällöstä. Mutta sitähän se meillä nyt aina, niin, aina yleisestikin, kyllä. Pikkuviilauksia koko ajan, joo. Parempaan suuntaan niin, ja turhaa pois. Sitten oli vielä, mä sain linjoille tämän lupailemani 10 000 euron tietokone
videon, joka on itse asiassa tuolla YouTubessa aika hyvin vetänyt. Morjes. 13 000 katselua tähän vajaaseen pariin päivään. Se on itse asiassa aika hyvin. Et katsotaan nyt, iskeytyykö vielä tuonne YouTuben trendaaviin. Ei ehkä ihan tällä aiheella, mutta toi ihan hyvä. Luetaanko YouTube-kommentteja? En tiedä, 174 kommenttiahan täällä on. On siinä jonkun verran vastailukin kyllä, mutta siellä taitaa useampi kommentoida ennen kuin on toi videota kattellut. Suurin kommentoinnin aihehan siellä taisi olla se, että tässä ei kasattu 10 000 euron tietokonetta, vaan 10 000 euron setappi, eli ilmeisesti moni nykypäivän jonneista käsittää, että tietokone on toi keskusyksikkö, mutta kyllä mä nyt itse ainakin vanhan koulukunnan PC Master Race -fanaatikkona, niin on sitä mieltä, että tämä tässä on keskusyksikkö. Ja silloin kun puhutaan tietokoneesta, niin sä tarvit siihen näytön ja näppäimistön ja hiiren. Mitään ihmeen setup-sanaa ei ole suomen kielessä niin kuin määritelty tietokoneelle. Näillä mennään kyllä, että toi keskusyksikkö on sitten asia erikseen, mutta tietokone on kyllä ihan kokonaisuus, tai voi siinä nyt alkaa sitten jotain hiuksia halkomaan, mutta jos nyt, niin, oma hommansa. Jos nyt joku jonne ei ymmärrä, että tietokonesanalla voidaan tarkoittaa myös sitä koko konetta, niin nyt ainakin tästä eteenpäin sitten tietää. Että... Ja varsinkin vielä tässä kyseisessä asiayhteydessä, kun on noinkin vakava aihe kyseessä, niin onhan se tietty tosi tarkkaa, että joo, onko kyseessä tietokone vai... Mutta toisaalta sanotaanko, että ehkä tuolla YouTubessa katsojakunnan keskuudessa vielä korostuu semmoinen. Aika paljonhan, jonkun verran meilläkin on artikkeleissa, artikkeli kun kirjoitetaan ja julkaistaan, niin miten se nyt netisti sanoisi, sinne nyt oman elämänsä sankarit välillä menee vähän pätemään sitten niin kuin pätemään sinne artikkelin kommentteihin asioita, jotka ei sitten välttämättä itse asiassa olekaan ehkä ihan totta, tai joskus saattaa ollakin totta, mutta se onneksi kaikille meidän lukijoille sallittakoon, että ihan vapaasti voi pistää kommenttia ja palautetta ja näin, että ja varsinkin jos siitä tulee välillä siitä pätemisestä hyvä mieli, niin hyvä, että meidän kommenttien kautta tai tällainen siihen tarjoutuu mahdollisuus, mutta jonkun verran tässä videossa nyt ihan niin kuin rautalangastakin se tuli väännettyä, että mehän ei nyt tätä 10 000 euron tietokonetta mitenkään 10 tonni kourassa suunniteltu, eli jotenkin niin kuin yritetty tehdä 10 000 euron budjetilla tietokonetta, vaan yksinkertaisesti meillä näitä osia nyt vaan on tässä vähän ylimääräisenä serjätten lavalle menossa, että me pystytään heittämään niitä tuonne kokoonpanoon 10 tonnilla, niin vähän tämmöinen trollaushenkinen videohan tämäkin nyt ehkä oli aiheeltaan kuitenkin, että paljon olisi voinut tehdä toisinkin, mutta kyllä tässä nyt paljon myös semmoista on toi noin ihan mielenkiintoistakin, eli toi Asuksen näyttöhän on muun muassa 2600 euroa maksaa toi 4K 144 Hz näyttö, ja sitä ei nyt tuossa videolla maininnut, mutta tuolla näytön sisällähän on tosiaan tuuletin, joka on päällä aina, kun näyttö on päällä. Et mä kyselin vähän Asukselta, että mitä ehmettiä nyt oikein tapahtuu, mutta se tuuletin jäähdyttää tuo näytön sisällä sitä ohjainpiiriä tai jotain tämmöistä, ja sitten LED-valaistusta kuulemaan, että ja se on kyllä ihan korvalla kuultavissa. Niin, mä olisin just kysynyt, että kuinka hyvin se kuuluu vaikka jossain tälleen työpöytäkäytössä, kun ei ole tarvitse olla niin jäähdytys tietokoneessa. Kyllä se kuuluu. Ja, kuulostaa tosi kivalta, kun oot muuten saanut kuvaltana hiljaiseksi näyttö ulos. Joo, niin että vedät tuommoisen 10 tonnin setupi kokoonpanoon ja sitten custom loopi tuohon noin prosessorille ja näytön ohjaajalle ja tuulettimet minimille, ja yhtäkkiä 2600 euron näyttö viheltää siellä joku pieni tuuletin sirkkelöi. Mutta tuosta näytöstä varmaan on luvassa nyt kohti syksyä joku oma artikkeli videonsa tai joku tämmöinen näin, että yritetään tutustua siihen ja yritetään samalla vähän sitä meidän näyttötestisetuppirutiinia sitten kanssa miettiä, että tämä on ainakin teknisesti nyt niin kuin seuraavan sukupolven näyttöä, tämä 4K 144 Hz, että
Joo, senkin puolesta ehkä niin kuin Niin, aiheellista ja mielenkiintoista vähän siihen paneutua sitten. katsotaan, tarvitaanko me siihen kanssa jotain ulkopuolista apua vai rupeanko mä sitä asiaa sitten perehtymään ja tutkimaan. Toi näyttötekniikka ja toi ei nyt valitettavasti ole ehkä meikäläisen mikään semmoinen ykkösalue, mistä löytyisi niin kuin jo valmiiksi. Ihan, en mä tiedä, löytyykö multa nyt mistään aiheesta välttämättä niin asiantuntemusta, mutta toi ainakaan ihan tyhjiltään nyt tästä näin aihealueesta tosiaan, niin katsotaan vähän mitä saadaan aikaiseksi. Heitetään semmoinen kysymys tähän aiheeseen liittyen vielä, että jos nyt äkkiseltään muutamia juttuja, niin jos niin olisit oikein ruvennut speksaamaan ja suunnittelemaan tota kokoonpanoa vähän tarkemmin ihan kaikista mahdollista saatavilla olevista osista, niin mitkä olisi ollut semmoisia juttuja, mitkä olisit ainakin tehnyt niin kuin välittömästi eri lailla kuin mitä tässä nyt vaan saatavilla olleista osista kasaan heitetyssä kokoonpanossa. Niin, otos mä katsoin, että saanko mä tästä nyt jonkun, tossa nyt ainakin suurin piirtein näkyy toi setuppi. Niin, kyllä mä sanon nyt tietty, että tavallaan tähän rahaan, niin tää nyt oli vähän tää Cooler Masterin, tää Master Maker Liquid nestejäähdytysprosessorille. Tämähän maksaa tosiaan toi 4,5 tämä setuppi. Ja 240 kennolla oleva. Niin, eli siinä täytyy, no, täytyy silti sanoa, että se kyllä sitten taas yllättävän hyvin hoitaa kyllä homma. Et se oli kyllä helppo asentaa, siinä tulee kaikki tarvikkeet niinku mukana. Kenno sitten taas on ehkä, kun se on pienempi, niin se sitten taas ehkä menee vähän useampaan koteloon. Siis sillä lailla, että näin. Et, mutta olisi toivonut, että tosi korkea hinta niin, olisi toivonut, että siinä olisi ollut isompi kenno, ja mä en tiedä, noi tuulettimet ei nyt ehkä mun mielestä vaikuttanut miltään kauhean laadukkailta tai tälläin, mutta et mä en tiedä, onko Cooler Masterilla nyt valikoimissakaan mitään älyttömän laadukkaita tuulettimia, kun RGB-valaistus siellä nyt ainakin täytyy olla, mutta olisin rakentanut itse custom loop vesijäähdytyksen ja ottanut näytönohjaimet siihen mukaan. Ja tosiaan, että olisin tehnyt sen kahdella jäähdyttimellä, että varmaan pari 360, yksi kattoon ja yksi tuohon eteen. Thermal Takein toi Grand Gold 1200-wattinen virtalähde, niin olisi lähtenyt hiuksista sinne varmaan itteensä, mutta se nyt sattui olemaan tässä toimistolla pyörimässä jaloissa ylimääräisenä, eikä sillä oikein. Mä en muista, tuliko toi tuli varmaan tuon AMDn Threadripper testi toi noin, niin Reviev kitin mukana tai joku tämmöinen, niin mä nyt ajattelin, että siinä nyt oli isoimmat wattimäärät, mitä meiltä täällä toimistolta löytyy. Olisi mulla itse asiassa ollut tuossa 1000-wattinen Corsairin toi HXI, joka nyt varmaan olisi saman asian. Samanlainen ajan kuin mulla laukesi tuossa kuukausi sitten. Joo, just näin. Joo, ei se ole välttämättä sen takuu, että mikä. Ja toi itse asiassa nyt aika hiljainen oli toi Thermal Takein virtalähde, mutta jos nyt oikein lähdetään pilkkua viilaamaan ja näin. R-Leimi sanoo sinne chattiin, että ei ainakaan Thermal Take teiltä osta mainoksia, jos noin puhut, niin kyllä se nyt vaan semmoinen juttu on, että me kyllä ihan täällä IoTekissä puhutaan asiat niin kuin ne on, että ei meidän nyt tarvitse näitä lähteä kaunistelemaan kenellekään. Jos joku ei sen takia osta mainoksia, niin ei sitten osta, että olisi vähän erinäköistä. Ei sitten ehkä meille sopivu niin, olisi vähän erinäköistä varmaan meidän sivuston tekeminen, jos me lähdettäisiin nyt kuuntelemaan, mitä valmistajat haluaa meidän sanoa ja näin. Mutta joo, tosiaan, niin, ehkä sitten tosiaan osin, mä heitin tuonne pariteraisen kiintolevynkin vähän triggerin mielessä vaan mukaan, että sitten siihen nyt ehkä olisi voinut joku SSDnkin vielä pistää, mutta olihan siellä 512 gigainen käyttis SSD ja teraanen toi joku, en mä edes keksinyt sitä oikein mitään termiä, käyttöasema ja näin. Oli sulla se joku hauska. Niin. Tehtävä sille keksittynä. Niin, se oli joku käyttöasema. Muistia nyt olisi tietty voinut ladata tuohon vielä toiset 32 gigatavua, eli 64 gigatavua erikseen. Mutta en mä tiedä, siis kyllä toi itse asiassa on kokonaisuus. Ei noin huonot on noi Asuksen noi järeet ilmajäähdyt. Kyllä ne on ihan yksi parhaimpia ilmajäähdytyksiä on näytönohjaimillekin noi Asukset, niin, vakiojäähdyt siis. Siitä huolimatta, että siellä on vedet joka tapauksessa. Joo, mutta siis mä nyt vaan sanon sillä lailla, mä sanon vaan, että siinä vaiheessa, kun sä isket sitten vielä noin näyttikset vedelle, niin
tunteja tähän projektiin. Tähän meni nyt ihan kiitettävästi nyt jo tässäkin vaiheessa, niin kyllä siihen olisi plus 10 tuntia olisi varmaan saanut vielä, jos mä olisin tuohon pistänyt semmoisen Mutta se, sehän siinä on just se kaikista paras vaihe. Saan suunnitella ja No joo, juu, joo. Mutta kun se lähtökohta tälle koko buildille oli, ei tässä ole ollut edes mitään välttämättä semmoista. Mähän sain tuon Intelilta, tuli tuo 18-ytiminen prosessori vaan, ja mä ajattelin, että mä voisin jonkun vaan suorituskykyisen buildin siihen niin kasailla. Ja sitten kun mulla alkoi olemaan joku 5 tonnia siinä kasassa, niin mä ajattelin, että saanko mä venyteltyä sen vaan sinne 10 tonniin. Näin, mutta joo, ihan näitä kuitenkin tehdään myös vähän sillä viihteen takia ja yritetään pitää kuitenkin se työmäärä sillä järkevänä nyt tähän, koska ei siinäkään ole mitään järkeä, kun mehän ei näillä YouTubeilla tehdä penniäkään rahaa suoranaisesti, että ihan omaksi iloksi ja katsojen huviksi näitä tehdään, niin sit jos käyttää monta kuukautta tähän jonkun YouTubeen hinkkaamiseen, niin se on kuitenkin tosi työlästä toi YouTuben tekeminen. Se on muista tärkeimmistä asioista pois siinä tapauksessa, niin. Eikä sillä tosiaan niin tuota yhtään mitään. Joo, sehän nopeana juttuja tosiaan, mitä nyt itse kanssa, niin ihan toi vesiäyt olisi varmaan se eka juttu noille näyttiksille. Ja sitten ehkä joku toinen kotelo olisi voinut olla, sit, jos sinne tulee useampi kenno, niin sellainen, missä niin kaksi kennoa mahdollisimman fiksusti silleen, että se pyörisi ja miten sattuu se. Joo, siis tämä on tosi iso. Niin kuin toi tosiaan sen käyttis SSD lisäksi, niin olisi varmaan heittänyt tuon kiintolevy ja sen toisen SSD peksi ja pistänyt sen tilalle sitten jonkun yhden ison SSD ja lisää rammia. Siinä nyt olisi aika hyvä resepti ollut jo vähän. Ja tietysti jo parempi virtalähde. Mm. Mutta kyllä siitä aika sitten itse asiassa toi SLI, toi 2 GeForce, en muista mitä siinä Battlefieldissä oli joku ruudunpäivitysnopeus, oli joku 90 jotain, niin ei se kyllä yhdelläkään näyttiksellä ihan hirveästi siitä jää niin kuin alle, eli se skaalautuvuus nykypäivänä SLissä on kyllä useissa pelissä valitettava heikko, eli vaikka tonne nyt saadaan niin kuin toinen, yksi touhutonni tonne iskettyä tuonne kokoonpanoon niin kuin näytönohjaimeksi, niin käytännön hyöty on kyllä niin kuin hyvin minimalistinen siinä vaiheessa. Että Toi sitten yksi semmoinen juttu vielä, tuon näytön nyt tietysti olisin kanssa sitten valinnut sit siinä vaiheessa, että ennemmin joku kaksi jotain niin kuin oikeasti hyvää näyttöä, tai sitten joku yksi tosi iso wide-näyttö tai jotain muuta vastaavaa. Just näin. Mutta sanotaanko nyt näin, että tässä on nyt muutama buildi tehnyt. Mäkin olen tehnyt nyt sen RGB-valaistu buildin, ja sitten mä tein sen kasaamisoppaan, ja viime vuonna taidettiin vielä pistää joku MSI-buildi taisi olla kehissä, en mä käynyt ihan liikaa ole tuossa taas menneinä vuosina näitä koko kokoonpanoja niin kasaillut sillain, että ihan mukavaa vaihtelua ja tekemistä aina tämmöisen kokonaisuuden kasaaminen. Kyllä siinä aina niin vähän oppii uutta, mutta tulee päivittyy taas ne mielikuvat, että mitä sinne mahtukaa ja mihin tilaan ja mitä vaatii. Niin tämäkin on ihan hervottoman kokoinen kotelo tämä Kosmos. Siis niin tämä myyntipakkaus on semmoinen metri kertaa metri laatikko ja tämä painaa, mitä tämä mahtaa painaa, kun tuossakin on niin parikymmentä kiloa varmaan painaa tai jotain. Ihan hyvä siellä oli niinku työskennellä, mutta ei siellä nyt itse asiassa loppujen lopuksi ihan älyttömästi sitten ole noi setit, kun sinne vetää, niin ole sitä tyhjää tilaa joka paikassa. Kyllä se kans vaan täyteen tulee ja mitä enemmän siinä pistää suorituskykyisempää rautaa, niin kyllä siellä vaan niinku pieni puhina tuulettimista koko aika käy, että ei se mikään äänetön ole, vaikka kuin ison kotelon pistäisi. Niinku. Joo, kyllä siis täytyy ruveta vähän miettimään enemmänkin, jos sen haluaa oikeasti niinku ihan optimaalisesti esimerkiksi äänenkin puolesta just toimimaan. Hei, sitten se tärkein kysymys. Joo. Tähän liittyen, että pyöriikö Krysis? No itse asiassa siinä kävi semmoinen, mun täytyy, kun mulla on toi Krysis tosiaan, mutta kun mulla on se CD-llä ja mä en löytänyt CD-asemaa mistään tähän näin, että mun täytyy semmoinen asennella tuohon ja katsoa, että ehkä mä teen jonkun pienen trollausvideon tähän vielä perään, että millä asetuksilla se pyörii sitten se Krysis tosiaan. En mä tiedä, mahtaako siinä, onko siinä joku sliituki siinä Krysiksessä edes. Mutta joo, siitä on tullut sen verran palautetta siitä, että pyöriikö Krysis. Mä siitä itse taisin kysellä. Tai joka tähän neljäs kommentti. Niin toi. Mä taidan sen testata tähän jälkikäteen. Mutta joo, eiköhän tässä nyt ollut meidän jutut käsitelty just sen takia, että on ollut sen verran hiljainen uutisviikko. Käykää katsomassa video ja käykää lukemassa artikkelit.
Katsotaan, oliko täällä nyt On siellä nyt jotain uutisia jotain tullut näin. uutisia taas kerättynyt. Sieltä Käydään aika tuli ainakin nopeasti läpi. edullinen Surface Go. Joo, se oli tosiaan, oot ihan oikeesta, 2-in-1 kannettava. Tuli vähän yllättäen, mun mielestä tätä odoteltiin vasta kuun lopulla, vai mikä siinä oli homman nimi? Joo, mä en ihan sata varma, siis ainakin joku, oliko se Tom's Hardware tai joku julkaisi vahingossa artikkelin etuaikaan. Joo. Tai siis se lipsahti niitä julki. Mä en nyt ihan varma liittyy siihen, että ne päätti sitten, että kaikki saa laittaa sen ja sitten ne julkaisi sen itsekin. Siitä johtuen, kun se meni niin laajasti sitten jo kaikkien näkyviin. Eikö mä rupesin tuossa, ootas vähän. Ei mennyt kyllä selitys läpi, etteikö se, eikö tota CD-asemaa löytys. Kyllähän se mulla tässä on, että on tainnut mennä joku, ihan vaan. Joku kommentoi tuossa myöskin, että jos joutuu hankkimaan jostain CD-asemaa, niin helpompi vaan ostaa Steamista sen muutamalla joo, eurolla. Joo, kyllä. Tuskinpa nykypäivänä kovin monta euroa maksaa Steamissa. En mä usko, se, ei jotain Krysistä ei kyllä voi olla enää myynnissä, vai voiko? No eikö siellä nyt aika varma? On se täällä vielä. 14.99, ei herrane aika. Selvä, no joo. Ei muuta kuin. No mä lupaan testata. Tästä tulee 2011 vuotta vanhaa tää on nyt. Että näin. Joo, palataan takaisin taas aiheeseen. Joo, niin tosiaan toi Microsoftin uusi. Joo. Uusin tulokas. Eli sehän tuli nyt tuohon malliston alapäähän sitten. Minkäs kokoinen näyttö eli siinä oli? 10-tuumainen. Joo, mutta sisuskalut eli on sitten. Eikö se niissä alkupään ensimmäisissä Surfaceissa ollut samaa luokkaa? No mun mielestä oli jo, että kympistä se lähti ja sitten se iso. Juu. Mutta täällä on Pentium Gold prosessoria. Ja mut jostain lueskelin, jos nyt ihan väärin muista, että toi Pentium Goldikin olisi, siis onhan se nyt toki sellainen lähtötason prosessori, mutta mikäköhän Core i5 tai 3, mikä on käytössä jossain Surface 3 tai vastaavassa niin, että tuossa olisi silti parempi suorituskyky kuin siinä 2-3 vuotta vanhassa. Joo, hyvinkin voi olla mahdollista. Ja grafiikkasuorituskyky tuossa pitäisi olla jopa ihan suht hyvä verrattuna noihin. Joo. Noihin just, ettei se ilmeisesti mikään ihan kuitenkaan susi eikä ihan noita Celeroneita vastaava kuitenkaan. Joo. Windows 10 S:hän tässä oli alku tai vakiona ja päivitettävissä. Senhän saa päivittää tai muuttaa tavalliseksi versioksi. Sehän siinä varmaan pääsyynä on, että kun siinä on tätä tallennustilaa on aika hintsusti, niin sitä pystytään vähän, tai pyritään sillä storeen kautta sovellusten asentamisella, lataamisella vähän hallitsemaan ja hillitsemaan sitä pientä tallennustilaa, koska se on sitten aika kinkkinen tilanne noissa Windows-koneissa, jos tuommoinen 64 gigaakin, niin se on aika nopeasti tukossa se kone, jos ne asentelee vähän isompia. Okay. Sovelluksia. Ja sitten toi nyt tuossa on ihan mielenkiintoinen, kun toikin on, vaikka se on, onko se nyt Suomessa, vaikka se toi Jenkkilässä perätetään $399 tai jotain vastaavaa, mutta Suomessa toi on 469, mutta tuossa on kuitenkin ihan sama magnesiumrunko kuin mitään niissä kalliimmissakin malleissa, ja toi samantyyppinen kickstandi rakenne sun muuta, tai ainakin fyysisesti nyt näin kokeilematta, niin joo, vaikuttaa aika hyvältä ja laadukkaalta vehkeeltä niin hintasekseen. Että Onko sä tuota Surfacea koskaan enemmän testailu? Onko sulla ollut? No en mä käyttänyt ole, mutta kyllä niitä on tullut muutaman kerran hipeilöityä. Joo. Tällä kaverilla on työkäytössä. Joo. Itte, jahas. No ei niin, ollut paljon. Selvä. Toi. Meni sanat sekaisin tässä näin, kun kuului tuommoinen upea. Sulle tuli veti vesikielellä. Upea sihaus. Ei, kyllä mä oon tästä tullut kaverin mökiltä suoraan tähän lähetykseen. Toi, ei tarvinnut naksautella. Toi. Itse toi kynä on semmoinen kyllä tuossa Surfacessa, että vähän harmittaa, että siinä olisi niin paljon enemmän potentiaalia, mitä sitä niinku sitten pystyy käyttämään. Että mä en tykkää jotenkin siitä, että kun se kynä on sitten siinä kädessä, niin mielellään sillä jotenkin sit pitäisi pystyä paljon laajemmin hallinnoimaan tota käyttöliittymää, kun sitten sulla on se kynä kädessä ja mäkin niinku yritän tehdä sit sillä kynällä semmoisia asioita, mitä sillä ei sitten näköjään pystykään tekemään. Ihan jotain niin, peruskirjoittamista. Niin, juu.
Et niinku se, Mitä voi olla? mun mielestä se just joku niinku näytön scrolla, että saat se kynä kädessä ja sitten se näytön scrollaaminen ei muistaakseni ainakaan joskus onnistunut sillä kynällä ja sitten Joo. sä ootkin yhtäkkiä taas näppiksessä ja et hyvä olisi kyllä, kun se kynä vielä saataisiin paremmin tuohon mukaan, niin sitten ehkä itsekin innostuisi, mutta toisaalta sitten taas se riippuu niin käyttäjästä ja käyttötarpeesta, että itse en ainakaan niin omassa tämmöisessä työhenkisessä tekemisessä, niin en pärjää kyllä muuta kuin ihan tuommoisella normiläppärillä, mistä löytyy vähän vääntöä ja kunnon näppäimistö ja näyttökin täytyy olla kyllä isompi kuin kymppituumainen, että jotain saa aikaiseksi. Joo, ei toi kyllä meikäläisen niin kuin työtarpeisiin, niin sen tyyppiseen ei kyllä sopisi, mut kokonaisuudessa niin vaikuttaa ihan mielenkiintoiselta laitteelta hintaluokkansa. Ainut siinä on nyt tosiaan toi tallennustilan määrä on, ja joo. ehkä sitten sellainen niin kuin käytännön yleinen sulavuus kautta toimivuus tuolla raudalla, että mitä se sitten tulee olemaan. Ja sitten toinen juttu on ehkä toi hinta sitten kuitenkin, että joo, se on 469, mutta sitten jos siihen haluaa vähän, tai vähän järkevämmän muistiyhdistelmän, niin se on sitten heti yli 600. Sitten toi näppistelakka tai näppiskansikuori, mikä nyt onkin, niin se ei tuu siihen hintaan, että sekin taitaa olla sitten päälle 100 tai jotain 100 luokkaa, niin se on se sitten yhtäkkiä taas äkkiä paremmin isommilla muistimäärillä ja tuolla lisävarusteilla, niin se on sitten jo 700-800 kone, että, ja siinä on kuitenkin sitten vaan ton tason rautaa, että sen täytyy kyllä toimia ainakin tosi hyvin tuolla noilla spekseillä ja sulavasti ja käyttökelpoisesti, että se on niin kuin sitten kuitenkin hintansa väärti mun mielestä. Joo. Selvä. Otetaan toinen mielenkiintoinen aihe sitten. Petrus kirjoitteli tuossa, kun kiinalainen Hygon tuo markkinoille AMD:n Zen-arkkitehtuuriin perustuvia prosessoreita. Keskusteluahan tämäkin on herättänyt 38 kommenttia tuo meidän uutisissa. Varsin mukava nähdä, että nämä tämmöiset, ei nyt ehkä niin mainstream-henkiset uutiset, helpot uutiset, tätäkään uutista ei taida löytyä pistää muualta Suomesta tyyliin kuin meiltä, mutta mielenkiintoinen keissi kyllä. Intel ja AMD, mun käsittääkseni heillähän on tämmöisiä rajoitteita, että he ei saa sitä omaa tekniikkaansa ihan vapaasti myydä ulkomaille ja kilpaileville valtioille tai näin. Ja sitten just tämä X86-lisenssi taitaa asettaa jotain rajoitteita, mutta toi AMD on nyt ainakin onnistunut sitten yhteistyöyrityksiensä kautta lisensoida omaa Zen-arkkitehtuuria Kiinaan. Ja siellä on tullutkin myyntiin sitten Kiinassa tämmöisiä kuin Tyana-prosessoreita, jotka perustuu ilmeisesti aika lailla yksi yhteen näihin AMD:n EPYC-palvelin prosessoreihin. Ja tämmöisen yhteistyön ensimmäinen askel tietenkin on se tuoda tälleen mahdollisimman helposti markkinoille varmaan vähän niin kuin valmistatavaraa, mutta mielenkiintoista seurata, että miten tämä tästä kehittyy tämä yhteistyö, koska tässä on tosiaan tämmöisiä valtion tai en tiedä minkä asettamia rajoituksia tämä sitten on, mutta eikä tässä ollut, ei tainnut olla mitään tietoa, että mikä tämä on toi, mihin kantaan tämä tulee, mutta kai tämä nyt tulee kuitenkin samaan niin kuin prosessorikantaan, että mä katsoin, engineering sample löytyy ainakin täältä näköjään. Tää on jo vähän vanhempi. Military government. Täällä on jotain näköjään vähän tietoja jostain aikaisemmista, jostain Forbesin kautta. Mutta joo, joka tapauksessa ihan mielenkiintoinen ja AMD:lle uutta bisnestä, jolla sitten toivottavasti vähän tuotekehitystä kaikkea muuta petraavat ja kilpailu kovenee ja kuluttaja hyötyy. Niin näin, mutta siitä on kovat keskustelut käynnissä meillä uutiskommenteissa, että ei muuta kuin sinne osallistumaan. Oliko sulla nyt tässä vielä Sonylta oli tullut XA2 plussa keskihintaluokkaa. Oliko se Joo. mitenkään käsiteltävissä Joo, oleva aihe? Purkata. Onko tässä sormenjälkilukija vähän ylempänä, mitä noissa
No olihan noissa Oliks niissä? aikaisemmissakin malleissa molemmissa vähän hassu se sijainti. On se siis nyt tässä ylempänä, Niin, mutta siis ylempänä. Se oli keskemmällä joo. tossa se. Joo, se oli vähän hölmästi ainakin. En muista, oliko molemmissa, mutta ainakin Joo. toisessa. Lähinnä taas tää Sonyin touhu jotenkin ei jaksa lakata yllättämästä, että kuitenkin ei nyt Sonyllakaan mitenkään kovin vahvasti yleisesti mennyt tuolla älypuhelinmarkkinoilla, niin tämä heidän niin kuin julkaisutahti ja sykli ja tapa niin on tosi, tosi kummallinen sitten, ja siihen nähden, että ei ainakaan voisi kuvitella, että ei ole mitenkään kovin taloudellinen, että sieltä just MVC:ssä tuli noin ekat XA2-mallit ja nyt tulee sitten niin kuin alle puoli vuotta sen päälle, niin tulee niin kuin vähän modernisoidumpi Niin, uusi aivan. lisämalli, mikä on vähän sellainen, mitä olisi ehkä niin kuin, siis niissä aikaisemmissa malleissahan ei muista, niissähän oli vielä 16:9 näyttö, Niin oli eli joo. vähän niin kuin silleen vähän vanhanaikaisia oli ne edelliset mallit, mitkä nekin on julkaistu tänä vuonna. Totta. Ja nyt sitten niin kuin tämä on vähän niin kuin sellainen, mikä olisi mun mielestä pitänyt olla jo silloin Kyllä. alkuvuodesta, ja sitten tulee niin kuin lisää. Ja no, tämä nyt mun mielestä ihan suht tyylikkään näköinen puhelin, ja Joo, samaa siitä iso mieltä. plussa, että takakuori on nyt on metallia, eikä Joo. sitä hajoavaa lasia. Siinä on nyt yksi kohta, mikä potentiaalisesti vähemmän on hajoamassa, jos vähän kolhii. Sitten no hintaa nyt ei ole julkaistu, että se nyt on mielenkiintoista mä nähdä, mutta mä arvelisin, että tämä on joku 399 tai voi jopa alkaa jotain. nelosellakin. Että se jo rupeaa olemaan vähän paljon Snapdragon 630 piirilliselle puhelimelle, vaikka onkin sinänsä ihan hyvä piiri tuollaiseen niin kuin yli 300 hintaluokan puhelimeen, niin sit se rupeaa olemaan 400 luokassakin rupeaa olemaan jo tarjolla sitten vielä selvästi nopea suorituskykyisempää puhelinta. Että jos ei ainakaan niin kuin suorituskyvyn osalta, niin kilpailukykyinen siinä hintaluokassa, mutta jos muut asiat on tärkeämpiä, niin voi olla ihan jees vaihtoehto, hankala sanoa nyt tälleen näkemättä. Mikäs se oli se, oliko se XZ Premium se niitten, oliko se XZ2 Premium vai mikä se oli se? XZ2 Premium, niin, jos se oli se. Nyt XA siellä. Joo. Ei, kun, siis toi, niin mä vaan katsoin, että minkä näköinen se. XZ2 Premium. Joo. Tämä oli kuitenkin. Siitähän tuli tänään just hintatiedot. Se on se huippumalli. Joo. Se niin, tämä on nyt tämä XZ2 Premium. Onko tämä tulossa nyt myyntiin Suomessa? Elokuun lopulla, niin. Joo. Eli tämä julkaistiin, ja tämä julkaistiin kuitenkin niinku helmikuun lopulla. Ei julkaistu, tämä julkaistiin vasta oliko toukokuussa. Ai niin kuin tämä oli, joo, tässä oli se, että näähän tuuhioi vielä sen, että mitä siellä tuli siellä helmikuussa? Siellä tuli niinku XZ2 kompakti, joo. Ja sitten ne julkaisi, eli tässäkin on niinku tullut jo kolme nyt lanseerausta tavallaan tämmöistä, onko ne kaikki vähän erilaisia? XZ2. Tämä on aika lähellä sitä XZ2, tämä premiumin, paitsi tuossa on taas se 4K-näyttö, mitä noilla on ollut noissa premium-malleissa, se on niillä, niin. Ja sitten on 12-kamera nyt joka kertaa. Eli tässä niinku 100 enemmän hinta, suositushinta verrattuna siihen. Joo. Eli tässä on niinku muotokieli, on niinku tämä XZ2 ja XZ2 Premium, käyttää vähän niinku samaa runkoa, niin. Mutta XZ2 Premiumissa vaan tämä kaksoiskamera tässä keskellä. Ja nyt sitten täältä tulee niinku XZ2, eikö XA2 plussa. Niin, XA-sarjahan on niinku niin, keskihinta. Joo, mutta tämä niinku näyttää mun mielestä melkein niinku designiltaan paremmalta, mitä tämä XZ2 Premium. Niin, se on jännä, kun se on ihan julkaisi vähän niin kuin tuossa nyt noitten helmikuun julkaisujen yhteydessä, niin vähän niin kuin uudistetun tuon muotokielen, mitä ne käyttää. Ja nyt tämä taas tämä niin XA2 plussa, niin vaikuttaa, toi muistuttaa vähän niitä vanhempia puhelimia, kun tuossa muun muassa niin ihan tasaiset noin päädyt, Kyllä, mitä Sony on ollut. Vähän modernimpi sille, vaan niin ehkä jopa. Niin kuin Sony puhuu uudesta muotokielestä, on niin aikaisemminkin puhunut, että ne on uudistanut, Joo. mutta silti käytännössä, niin ne menee ihan, mun mielestä vähän ihan sekaisin niin aikaisempien mallien kanssa. Pyörittää silti vähän sitä samaa. Ei ole oikein mun mielestä semmoista selkeää linjaa. Ei sinänsä mitään väliä, jos on aina hyviä puhelimia, mutta Joo. siis ihmeellistä, että niistä niinku hehkuttaa ja puhuu, jos kuitenkin vaihtelee ihan miten sattuu koko ajan. Joo, suoraan sanottuna tuntuu vähän, että tämä Sonyin tuuhiointi täällä älypuhelin puolella vaan niinku jatkuu vuodesta toiseen. Et aina on kyllä jotain säätöä menossa, että ei ole oikein logiikka aina kohdillaan.
Niin, ei niissä loppujen lopuksi niin kuin, ei ne kovin isoja juttuja ole, mikä on pielessä, mutta sitten Ei. aina tuntuu, että vähän on aina joku Niin. Tai pielessä. ainakin joku semmoinen, mihin voi vähän niin tarttua ja niin jutella vähän sillä kriittisesti, että jotenkin, että mitä nyt taas, että mikä tolkku tässä on. Mutta, Just joo, näin. ei mitään, seurailemme sen tilannetta siellä. Mitäs, oliko nyt vielä jotain semmoista isompaa? No, lyhyesti puolta, en tiedä, onko noista asiat tuli MacBookia eilen vähän uudella prossulla, mutta Niin. siinä ei tainnut, jotkut sitä nyt on odottanut, No voi noita jos 800 katsotaan nyt sukupuolen vielä. prossuja, mutta toi, ei niissä taida hirveästi muuta uutta sitten ollakaan. Joo, Kun tää tuli. samat kuoret siellä sisällä on nyt se uusi, tai se T2-apuprossu, mikä hoitelee noita jotain tietoturvajuttuja ja Siri-hommia. Joo. Mutta ei niissä taida oikein muuta sitten ollakaan. Joo. Suorituskykyparannuksia jonkun verran käsittääkseni tulee. Joo, täällä nyt oli nämä kuusiytimiset Coffee Lakeit varmaan tuli tosiaan. Coffee Lake mobiiliprosessorit tuli mukaan ja näin varmaan ihan tervetulleita uudistuksia MacBook Pro-käyttäjille tosiaan lisäytimet, jos ihan työhommiakin tekee. Ja mitäs tässä Niin, oli? Jotain lyhyttä ongelmiahan vaan. tässäkin ollut tässä MacBook Pro jossain. Niin, onkin eksin jotain touchpad-juttuja, Niin, vai onko se liittynyt siihen näyttöön vai mihin joo, johonkin? Ei, muistan vai vaan. oli näppäimistä ongelmia Joo, jotain peräti. tämmöistä ja sitten se korjattavuus oli vähän niin kuin. Oliko se Joo. siihen touchbariin vai mihin se mahtoi olla? Mutta Mä en ole nyt ihan varma, oliko se siihen jotenkin touchbariin on vai vaan näppikseen vai johonkin. sivusilmällä vähän törmännyt, että niissä oli jotain. Joo, mutta en mä tiedä. Joo, katsotaan sitten vielä Se täältä foorumin tätä puolelta. Että lyhyiden puolta, siellä nyt ei, niitäkään ei ole tässä nyt, tai melkein yhtä, yleensä näitä lyhyitä aiheita nyt on enemmän kuin noita tavallisia, mutta nyt taitaa olla aika tasamäärä, että siellä ei ihan hirveästi ole viikon Joo. sisällä tullut, mutta ehkä mielenkiintoista. No mä sanon tuosta toi on ihan mielenkiintoinen. Samsung aloitti 96 kerroksisten Juu, V-NAND-piirien se oli yksi mainio. massatuotannon, eli sieltä on sitten Siellä käytännössä on. tulossa seuraava sukupolvi SSD-asemia varmaan hyvinkin pian. Nykyisethän taisi olla 64 taitaa olla näissä nyt oliko tässä se vai, viimeisimmän. oliko se Mun mielestä 64 vai 64 40, on sanottu. 64 tai Tai 48? 60 tai 970, se on mun mielestä 64. Hyvä kun on itse testannut ja katsotaan nyt. Kyllä mä sanoisin, että mä oon oikeassa. Mä en edes rupee vänkäämään tästä neljännen sukupolven. Joo, 64. Joo, ne on nyt näissä uusimmissa 64 kerroksisia ja nyt on sitten 96 kerroksiset tulossa. Eli sieltä on varmaan sitten tulossa 870 ja 980 sarjat sitten markkinoille loppuvuodesta kautta ensi vuonna tai joku tämmöinen, jos nyt on aloittumassa tuotantoa. Sen Joo. takiahan tämä on Samsungille, joku voi kysyä, että mitä järkeä tässä niin on, mutta se on Samsungille halvempaa valmistaa noita piirejä, ja kun ne pystyy kuitenkin pyytämään vähän niin samaa rahaa niistä asemista, niin ne tekee kuitenkin sitten voittoa. Samaahan perustuu aikoinaan, kun oli toi valmistustekniikan pienentyminen prosessoreissa vähän tiheämpää, niin Intel pystyy tekemään pienemmällä pinta-alalla piirejä, niin se saa yhdeltä piikijakolta sitten enemmän niitä prosessoreita, eli samaan tilaan, kun mahtuu enemmän tavaraa, niin sitä on sitten enemmän myös myydä. Mutta joo, se oli ihan Kyllä. mielenkiintoinen lyhyesti uutinen. Ja, Sitten toinen voi siihen nopeasti käydä, tuossa on toi Nokia X5 Joo, otetaan pressikuva. huomioon. Mä en itse asiassa sitten. Sinähän oli se on siinä neljänneksi ylimmäisenä. Joo, mä löysin jo. Niin, niin siinähän tuli lähinnä semmoinen jännä, että sitä oli, sen piti, oliko se nyt keskiviikkona, kun se 11. päivä. Keskiviikkona se piti julkaistu, sitähän oli kaikki ihan kutsut ja kaikki niin. virallisesti, mutta se sitten jostain syystä peruutui, sitä oli Nokia tai HMD jossain niiden Weibo-tilillä pahoitellutkin, että se Joo. julkaisu peruuntuu, ei syytä, ei ole tiedossa, mutta varmaan lähiaikoina nyt joka tapauksessa tulossa, mutta siis no tätähän me spekuloitiin tuossa joku viikko aikaisemminkin, että mikä tämän malli ja malliston rakenteen nyt pointti on sitten tällä hetkellä, että tämähän tulee siihen tämän vuoden Nokia 5 rinnalle. Niin Tai yläpuolelle tavallaan ja sitten yläpuolelle. Taas peruskutosen alapuolelle. Eikö toi 5.1 myyntihän alkoi tyyliin just nyt hiljattain? Taisi. Tai oli Taisi alkaa, alkoiko joo. tai alkoi, Joo. että toi Joo. mun mielestä. Mutta niin tässähän on nyt erona, siihen on toi kaksoiskamera ja toi aika isompi näyttö. Mutta se on taas sitten jännä, että tässä on niinku speksit paremmat, mutta sitten taas näytön tarkkuus on huonompi. Että Joo. Se on aika No, jännä. Se on toi X-sarja tuossa nyt. Niin kuin, Siellä on nyt
ilmeisesti rupeaa vähän varmistunut, että siellä olisi toi Mediatekin Helio P60 Joo. järjestelmä piirinä, mikä on suht tuore piiri. En muista nyt ihan tarkkaan, milloin on julkaistu. Joo. Mutta joka tapauksessa niin ton ilmeisesti pitäisi olla tulossa myös Eurooppaan 5.1 plus nimellä, että okei. Se nyt sentään vähän selkeyttää sitä malliston nimiä täällä Suomessa ja Euroopassa, jos se tuollaisella nimellä tulee. Mä tässä vähän kattelen noiden saatavuuksia. Zenfone 5, by the way, ei ole vieläkään Elisalta saatavilla, eli se on loppu. Sitä on otettu varmaan aika varovaisen pieni erä. Mm. Oliko täällä sitten, no taas tuolta noksu. Joo, täällä ei 5.1 ole kyllä DNAlla eikä Elisalla kummallakaan vieläkään saatavilla. Et sen kanssa on kyllä, tuo 5.1 kanssa on mennyt joku pieleen. Että... Joo, mä taisin kanssa lueskella jotain vastaavaa. Mutta joo, X-sarjaa puskee Nokialta pihalle, eli nyt on 5 ja 5.1 ja 5, tai X-5, että onnea vaan valitsemallaan tiellä. Vähän vaikea sitä hahmottaa, että mikä tolkku tuossa nyt on. Joo. Samaan hintaluokkaan liittyen, tuossa vielä sitten viereisenä on lyhyt uutinen kanssa, niin sieltä tuli Honorilta 3 mallia eilen. Vähän sanattomaksi tätä kyllä taas tämä touhu tai edelleen, että nämähän oli kaikki tämmöisiä malleja, mitkä on Kiinassa julkaistu tässä alkuvuoden aikana muutama kuukausi sitten. Ja mä nyt en ainakaan olettanut, että niistä varsinkaan kaikki olisi tulossa Suomeen, mutta nyt näen mä sitten tosiaan kaikki kolme Suomen markkinoille ja kaikki tuohon alle tai 100 ja 200 euron väliin edulliseen hintaluokkaan. Niin on siinä kuluttajalla tekemistä, kun noiden välillä valkkaa sitten siihen päälle vielä Huaweiin oma mallisto, niin juu. En mä oikein niinku ymmärrä, mikä noiden kaikki. Tässä on vähän samanlainen meininki kuin jollain Samsungilla ja Nokialla entisaikoina oli parhaimmillaan, että miljoona mallia niin. Markkinoilla. Ja todennäköisesti on varmaan niinku maksimoitu ainakin jonkun aikaa sitä meneekkiä, kun on tosi paljon niin kuin vaihtoehtoja, mutta kyllä se niin kuin on myös tosi sekavaa sitten kyllä. Pidemmän päälle kuluttajalle ja sitten ylläpitää tuollaista mallistoa päivityksiä. Joo. Ei tuossa muuta järkeä voi oikein keksiä kuin se, että todennäköisyys on sun puolella, että mitä enemmän sulla on tuossa hintaluokassa puhelimia tarjolla, niin kuluttaja päätyy sitten todennäköisemmin randomilla ostamaan sen. Että... Joo, täytyy kyllä, sanoa, että on kyllä... Noista kolmesta toi vaikka nyt... No äkkiseltään vaikka toi 7A-malli, niin se olisi ihan riittänyt, että tuommoista kolmikkoa tarvinnut. Sitten toisekseen, niin toi nimeäminenkin aika mielenkiintoinen. Niin se 7, mikä on hetkinen 3 vai 4 vuoden takaa ollut niin. Alun perin, niin siinäkään ei hirveästi. Osaatko itse sanoa, että mistä toi SA ja C-kirjaimet tulee noihin malleihin? En osaa sanoa, mutta ainakin noista joku oli Kiinassa eri nimellä, olisiko se ollut. S taisi olla Honor 7 Play nimellä Kiinassa. Nekin on osa varmaan, tai tuo S taitaa olla nimetty niin tähän Suomen markkinoille uudestaan. Mutta kun miettii sillä tavalla, että joku teikäläinenkin niin seurannut älypuhelinmarkkinoita 10 vuotta työkseen ja tulee 3 tuommoista mallia markkinoille eikä mitään hajua, eli että mistä nuo nimet ja nuo mallisarjat ja nuo tuommoiset tulee edes, niin on siinä tavallisella kuluttajalla varmaan aika tekeminen. Siellä joku chatissa ehdottaa, että super advanced ja cool olisi nämä kirjaimet, mutta musta tuntuu, että siellä on soinut semmoinen sirkus random generaattori musiikki ja sitten on valittu kirjaimia vaan sieltä, mitkä näyttää hauskimmalta. Et, joo, mutta hei, kello tulee nyt sen verran, että musta tuntuu, että nyt tämä voitaisiin alkaa pistää pakettiin tämä homma. En nyt oikein uskalla sanoa yhtään mitä vähän oli seksi superhelteitä luvassa. Sori, mä kommentoin tuohon SP-aiheeseen jo arkistolla kommentoin chatissa, että Honor osti itsensä ulos, niin siis ei siellä mitään ulosostoja tai mitään muuta tapahtunut, ihan samaa firmaa ne on Huawei kanssa nykyiselläänkin, siellä on vaan nyt vähän organisaatiot. Sisäistä organisaatio on ehkä eritelty ja siellä on vähän noita brändejä Suomenkin markkinoilla koitetaan markkinoilla enemmän toisistaan erillään kuin aikaisemmin, että ulkomaillahan se tilanne on ollut koko ajan sen samaan, mutta siis ihan sama firmaan on edelleen eri osastoja, vaan saman firman sisällä.
Juu, mutta tuota, noin kuten olin sanomassa, niin superseksihelteet on tulossa ja katsotaan nyt vähän miten tässä lomia pidellään. Ei varmaan Joo, mitään mäkin menen kauheita tuossa. tykitystä ole nyt kyllä luvassa tässä Ai tulevaa lomailun suhteen vai viikkoa sisällön suhteen? sisällön suhteen, että toi Joo, mä olisi. itse lähden nyt ainakin, nyt kun on superhelteet ainakin Itä-Suomessa, näyttäisi olevan niin sopivasti lähden tuossa just tuonne Lappeenrannan lähelle mökille viikonlopuksi, niin pitäisi olla No niin. ainakin kelit kohdallaan. Sitten ensi Selvä. viikolla torstaina lähden sitten sinne Espanjaan Joo, no niin, okei. viikoksi. Mä voin siinä koittaa Sielläkin, sitten vähän sielläkin nyt. paikkailla. Joo, ja sielläkin nyt silti vähän kun ajattelin töitä tehdä kuitenkin, että Joo, tai ihan ei ihan pelkkään rauhallisesti. lomailu. Mutta tosiaan Rauhallisesti sen nyt takia tätä. nyt ensi viikon perjantaina Niin ensi jää viikon sitten vielä. perjantaina ei kyllä tuu sitten. Jos halutaan, niin voidaan tyyliin keskiviikkona tehdä, mutta Joo. En tai mä sitten vaan tiedä. jättää Ehkä puolella väliin. otetaan nyt tähän näin sitten lomaa, kun tämäkin nyt itse asiassa oli vähän siinä täpärällä. Mutta tässä nyt oli ihan hyviä aiheita vielä kuitenkin Joo. käydä läpi toi. Tänään ei mitään, ainakaan mun osalta mitään pelistriimejä on illalla luvassa. Tosiaan lähden tästä aika lailla suorilta nyt heti, kun tämän lopettelee ja muutaman työjutun hoitaa tuosta, niin lähden sitten ajeleen sinne Itä-Suomeen. Joo. Sinne ajeleen se kuitenkin sen 4 tuntia, niin jos vaikka just ehtisi vielä kauppaan siellä päässä sitten. Silleen, Selvä. että saa kaljat kassalta ulos. Joo, ja huomennahan tulee taas jalkapalloa sitten pronssiotteluun ja Juu, mutta se sunnuntain on nyt onneksi finaali, että ratkaistu jo se turnaus, että jahas, jahas, selvä. No, katsotaanpa nyt sitten vielä, mitä käypi. Mutta joo, en uskalla kyllä itse käynyt vielä tällä illalle mitään pelistriimejä lupailla, että vähän toi Honda, ei kun hetkonen, täytyy nyt katsoa, että sun täytyy rajoittaa Honda donaatejen määrää, että Joo. muuten menee liian tiukille. Joo, ei tää, mun täytyy vähän katsoa, että mikä tilanne on, että onko tänään pelejä vai ei, että olin tuossa eilen vähän viihteellä, niin voi olla, että tänään Eikö koordinaatio on nyt vielä ihan maksimi? en uskalla sanoa kyllä yhtään mitä tänä illalla tapahtuu, että toi en tiedä itsekään, että mennään ihan tilanteen mukaan, mutta joo, voi olla tänä illalla pelit tai ei voi olla pelejä, et en osaa kyllä yhtään sanoa, kukapa niistä nyt tietäisi, minä Joo. en ainakaan, mutta näillä Mulla on tosiaan nyt työ näiden artikkelijuttujen vielä suhteen, niin sain tuon asuusjutun just nyt ulos, niin on toi puhelinruuhka nyt sitten oikeastaan niin kuin purettu näiden tärkeimpien mallien osalta. joo, totta, totta. Sitten nyt oikeastaan saattanut tuossa alkuviikon aikana saada ton surullisen kuuluisan nestejäähyartikkelin siihen malliin, että mulla on kaikki testit ja kuvat otettu ja muokattu. No Ja mä otan sen näytäs varmaan. vähän kuvaa sinne päin, että mikä siellä nyt hurraa siellä. Ei siellä hurraa nyt tällä Ai jaa, hetkellä mikään, okei, kaikki mutta testit on ajettu, no niin, mutta selvä. tosiaan ajattelin, että mä saan sinne Espanjan reissulle mukaan niin kuin kirjoitusmalliin, niin saisin sen mahdollisimman hyvin kirjoitettua sitten mahdollisesti siinä sen reissun Otas nyt ihan aikana. rauhallisesti vaikka vähän aurinkoa ja terassia siellä Espanjassa, etkä kirjoittele mitään kuulerijuttuja siellä. No, Tulee semmoista eiköhän sitä oikoluettavaa tavaraa kuitenkin, että molempia ehdi. joo, Saan nähdä, mutta niin joo, kyllä se moni ajo. positiivista kuitenkin, että tosiaan edistynyt nyt tässä kaiken mun ohella, vaikka hitaasti, mutta nyt se on ainakin koko ajan edistynyt. Että. Joo, mitäs siellä nyt jotain huhuillaan, että on joku tietoa linkki on vielä tuolla väärin vai hetko pieni. Kato taas. Joo, katos vaan, mä voin vaikka vaihtaa ton tosta noin. Mutta joo, hei, pistetään homma pakettiin nyt. Joo. Tää löytyy Kiitos vielä. YouTubesta sitten toi katsottavissa viikonloppuna tai tänään tai joskus. Mä en ole sinne kiaku.com-palveluun nyt uppinut näitä audiomuodossa. Musta tuntuu, että me varmaan kehitellään joku parempi Toinen. ratkaisu. Vedetään varmaan vaikka sinne Spotifyhin, se oli joku maksullinen 99 dollaria. Tai miten se iTunes? No kun se iTunes mun mielestä, niin se ei ole semmoinen, siis se iTunesiin, niin sinne tarvitaan niin RSS-fiidi näistä podcasteista. Eikö se RSS ollut nyt se tärkein homma ilmeisesti noin Joo, podcast? eli nämä täytyisi nyt uppia johonkin palveluun, mistä saa ulos niin RSS:n. Ja sitten se RSS syötetään käsittääkseni sinne iTunesiin. Mä en tiedä, että onko Spotify, pystyykö Spotifyhin niin uppia
Niin mä luulisin, että Spotifyhin pystyy oppimaan ja sieltä ehkä saisi tota... Ei kun sound, niin SoundCloudikin voisi olla. No joka tapauksessa semmoinen audiopalvelu, mistä saadaan RSS ulos, sitten se RSS saadaan syötettyä iTunesiin, eli silloin meillä olisi sitten tämä audiomuotoisena niin kuin... Niin SoundCloud, joo, Arkikselle tiedoksi, että me ostetaan sitten se maksullinen, se oli joku $99 se SoundCloud. Mutta kun ei, mäkään en silloin aluksi sitä ostanut vielä, kun mulla ei ollut ihan, ei ihan tota, hahmottanut, että mikä se käytännön juttu on, niin ei vaan viitti ostella mitään palveluita ennen kuin ymmärtää sen, että mitä me itse asiassa oikeasti tarvitaan. Että toi... Ja paljonko se, eikö niitä katsonut, että paljon sitä oli, eihän sitä ollut ainakaan sieltä kiekun kautta niin hirveästi kovin montaa kertaa. No ei, no, niitä oli, ne oli varmaan kymmeniä, kymmenissä puhutaan, kun YouTubesta ei. Kuitenkin niin kun puhutaan plus 1000 katselukerrasta, niin tota, se on nyt kyllä ehkä se primääri. Ehkä täytyy vähän niin kuin arvioida jossain kohtaa, että jos nyt vaikka SoundCloudikin maksaa sen joku satkun vuodessa, että jos sitä kuuntelee yhtä lähetystä, niin se joku 50 kertaa, niin onko siinä sitten hirveästi järkeä? Niin, no, mutta toisaalta se, kyllä siinä sitten vuodessa kertyy niin. Kuuntelukertaa, eikä se nyt ehkä niin siitä ole siitä, ei se nyt siitä rahastaa niin, no, kiinni, ei. Vaan että enemmänkin mieluummin tekee asioita sitten sillä lailla, missä on niin jotain järkeä tehdä, että toi noin. Näin, mutta joo, joka tapauksessa se SoundCloud voi olla yksi, jos sieltä saa RSS-feedin, mun täytyy vähän selvitellä sitä, pistetään tuonne to-do-listaan, että varmaan tässä foorumin päivityksen jälkeen heti tapahtuu, niin. Mutta hei, ei mitään. Näillä. Kiitoksia kaikille katsojille kautta kuuntelijoille. Hyviä lämpimiä seksisuperhelteitä nyt kaikille ja viikonloppua. Et, kyllä. Palataan asiaan. Samoin. Näillä puheilla varmaan ensi viikolla ei ole nyt sitten tekniikan viikkokatsausta. Ja toi. Ehkä sitten sitä seuraavalla on. Siellä on nyt 190 katsojaa. Mä voisin ottaa tuossa yhden nopean pupkin vielä tuolla omalla kanavalla niin perään. Yksi nopea pupki. Tuutko sä mukaan? En mä mulla. Jaha, niin sun täytyy lähteä. No niin, okei, selvä. Ei mitään. Palaamme asiaan. Moro. Viikonloppu kaikille. Moro.